Syy, minkä takia minä puhun tästä aiheesta, ei siis liity siihen, mä oon siis lastenlääkäri noin koulutukselta, niin että olisin mitenkään erityisesti opiskeluterveydenhuollon ammattilainen, mutta mä olin ennen kuin siirryin takaisin THL:lle, niin tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä ja siellä sitten tätä lainsäädäntöpuolta aika paljon tein ja jouduin tai pääsin sitten tätä opiskelijoiden rokottamisasiaakin monelta kantilta pohtimaan. Hepatiitti B-taudista ensin ihan pari asiaa, eli tässä näette tuon akuutin ja kroonisen hepatiitti B:n tapausmäärät Suomessa per vuosi. Ja tässä kun nyt katsoo vähän pidemmällä aikavälillä, niin näyttää, että meillähän menee hirveän hyvin. Eli hepatiitti B todetut tapaukset, ja meillä on aika hyvä seulonta kuitenkin, äitiysneuvola ja muitakin seulontoja, niin tapausmäärät näyttäisi menevän alaspäin. Akuutteja tapauksia on noin parikymmentä per vuosi, ja itse asiassa näistäkin niin kohtuullinen osa on ulkomailla tapahtuvia tartuntoja. No mistä tämä hyvä tilanne nyt johtuu? Me voitaisiin tietysti sanoa, että meidän erinomaisesta riskiryhmiin kohdistuvista rokotuksista. Siinä on vain se haittapuoli, että emme me oikeasti tiedä, että miten hyvin meidän riskiryhmien rokotusstrategia ihan kaikilta osin tällä hetkellä toimii, eli saako ne kaikki ihmiset, jotka kuuluvat riskiryhmään, niin rokotteen vaiko eikö. Mä luulen itse, että tässä ehkä merkittävämpi tekijä on se, että hepatiitti B on tullut rokotusohjelmiin lähes kaikkialle muualle maailmaan, paitsi Pohjoismaihin ja Englantiin ja Hollantiin, ja itse asiassa kaikki nämä on nyt enemmän tai vähemmän nämäkin maat miettimässä, että pitäisikö tämä nyt rokotusohjelmaan ottaa. Mutta että tämä varmaan osin heijastaa sitä, että kun tämä on ulkomailla paljon yleisempi tauti kuin Suomessa, ja siellä rokotuskattavuus on nopeasti kohentunut aika paljon, niin se näkyy siinä, että näitä kantajia ja tartuntatilanteita tulee eteen vähemmän, ja tästä johtuen tautia on Suomessakin vähän vähemmän. Samaan aikaan tietty matkailijoiden rokottaminen on voimakkaasti yleistynyt, käytetään hepatiitti A, B-yhdistelmärokotetta, mutta sitten toiseen suuntaan luulisi vaikuttavan sen, että tässä nyt tälläkin tarkastelujaksolla niin Suomessa asuvien ulkomaalaistaustaisten ihmisten määrä on noin kolminkertaistunut 100–300 000, eli tässä on taustalla monta asiaa, mutta että hyvä uutinen on se, että hepatiitti B:tä on vähemmän kuin aikaisemmin. Jos nyt katsotaan sitten sairastuneiden ikäjakaumaa, niin tämä näyttäisi selkeästi olevan aikuisten tauti. Ja se, mitä me tiedetään tartuntatavoista, niin vaikuttaisi siltä, että seksiperäinen tartunta lienee on kuitenkin se ehkä yleisin tartuntatapa. Hyvin suuressa osassa tartunnoista me ei tiedetä, mistä se alun perin on niin kuin peräisin. Mutta tämä puhuu senkin puolesta, että se riski-ikä tartunnalle näyttäisi osin olevan nimenomaan tuossa niin kuin aikuisiässä, jolloin monet eri riskitekijät sitten vaikuttaa yhtä aikaa. Hepatiitti B, toisin kuin esimerkiksi HIV tai hepatiitti C, tarttuu neulanpisto- tai muussa tapaturmassa kohtuullisen helposti, mutta että tätäkään riskiä ei pidä lähteä niin kuin liioittelemaan, että jos ajatellaan, että hepatiitti S antigeeni positiivisilla, eli ei näillä supertartuttajilla, vaan ihan tavallisilla hepatiitti B-kantajilla, riski on noin 5% luokkaa, jos siis tällaista verta neulanpistosta itseensä saa. Mutta kun meillä näitä hepatiitti B-kantajia on niin kuin todennäköisesti 2–0,34% väestöstä, niin kun nämä kertoo keskenään, niin yhden yksittäisen neulanpiston riski on kuitenkin häviävän pieni. Sen te varmaan tiedätte, että aikuisilla hepatiitti B, jos sen tartunnan saa, niin valtaosin on niin kuin itsestään paraneva tauti, josta vain hyvin harva jää loppujen lopuksi sen viruksen kantajaksi.
lapsilla tilanne on toisinpäin, eli akuuttia hepatiitti B:tä ei välttämättä tule, mutta kantajaksi se jää sitten aika paljon suurempi, tai itse asiassa kaikki lapset. Tämä on nyt sitten tämänhetkinen tai aiempi rokotusohjelmasuositus, eli huomaatte, että tässä meidän riskiryhmästrategiassa me ollaan kohdennettu nämä rokotukset sellaisiin ihmisiin, jotka saa verituotteita, tai sitten jotka on käyttäytymisen tai elinolosuhteiden johdosta hepatiitti B-riskissä. Eli huumeiden käyttäjät, kaupallista seksityötä tekevät henkilöt ja heidän lähipiirinsä. Ja sitten tietysti ehkä kaikkein suurin ryhmä, henkilöt, joilla on hepatiitti B-tartunta ja krooninen hepatiitti B, eli heidän lähipiirinsä. Ja tästähän nyt ei pidä vetää sitä johtopäätöstä suinkaan, että no maailmanlaajuisesti kaikki hepatiitti B-tartunnan saaneet olisivat joko ex-huumeiden käyttäjiä tai seksityötä tekeviä, vaan tuolla maailmalla niin hepatiitti B yleisimmin tarttuu kuitenkin raskauden aikana, eli äidistä vastasyntyneeseen ja joissain maissa, Kaakkois-Aasian maissa, niin useita kymmeniä prosentteja väestöstä voi olla hepatiitti B positiivisia, tai ainakin he on sen viruksen aikaisemmin kohdanneet. Aiemmin opiskelijoista tähän rokotussuosituksen piiriin on kuulunut nämä ulkomailla työharjoittelua tekevät terveydenhuoltoalan opiskelijat, joilla on tässä työharjoittelussa riski saada hepatiitti B-tartunta. Aika tarkkaan määritetty ryhmä. Ja sitten tuo viimeinen tarkoittaa käytännössä näitä altistustilanteita, jonka jälkeen aloitetaan rokotusohjelma. No, syy muutokseen tässä yhteydessä oli oikeastaan jossain määrin Suomen ulkopuolinen, eli Euroopan laajuisesti hyväksyttiin tällainen niin kutsuttu neulanpistodirektiivi, jonka mukaan hepatiitti B-rokotetta pitää antaa kaikille, jotka voi työssä altistua hepatiitti B:lle tai sitten työharjoittelun aikana myöskin opiskelijoille. Ja niin kuin EU-direktiiveihin yleensä kuuluu, niin on jonkunlainen siirtymäaika. Suomessa tämä tarkoitti, että 2 vuoden kuluessa me implementoitiin tämä kansalliseen lainsäädäntöön, eli tuli tällainen valtioneuvoston asetus terävien esineiden aiheuttamien tapaturmien ehkäisystä. Ja tässä asetuksessa nyt sitten todetaan tavallaan, että tämä rokote on ihan lakisääteisesti annettava. Ongelma tässä oli vain se, että kukaan Suomessa ei halunnut tätä lakia lähteä niin kuin ainakaan omalla kustannuksella toteuttamaan, ja meillä meni 2 vuotta aikaa, kun me keskusteltiin kuntien ja oppilaitosten ja työterveyshuollon kanssa, että kuka tämän homman niin kuin opiskelijoita koskien tekisi. Vapaaehtoisia ei ole kukaan, ja kaikki osoitti toisia tahoja. Ja me ratkaistiin tämä ongelma lopulta sillä tavalla, että me sisällytettiin hepatiitti B näille opiskelijoille, joilla riski on, kansalliseen rokotusohjelmaan. Ja koska taas sitten toisessa lainsäädännössä sanotaan, että kunnallisen opiskeluterveydenhuollon pitää antaa kaikki kansallisen rokotusohjelman rokotteet, mutta ei niitä muita, niin tällä tavalla me saatiin tämä niin kuin opiskeluterveydenhuollon hommaksi. Nyt sitten se tällä hetkellä eniten niin kuin ehkä keskustelua aiheuttanut juttu on tämä lista näistä opiskelijaryhmistä. Ja voitte uskoa, että me ollaan saatu melko monta yhteydenottoa erilaisilta opiskelijajärjestöiltä ja opiskelijaryhmiltä, jotka on sanoneet, että noin muutkin saa, niin mekin halutaan. Ja siellä joukossa on sellaisia ryhmiä, että mä en niin kuin edes hirvittävän hyvällä tahdolla voi ymmärtää, että miten he ikinä tulisivat kohtaamaan hepatiitti B:tä. Eli tässä ei ole tarkoitus nyt sitten se, että tässä niin kuin ajateltaisiin, että suositaan joitakin ja syrjitään joitain muita ryhmiä, vaan ajatus on ihan oikeasti se, että ne opiskelijaryhmät, joilla on riski hepatiitti B-tartuntaan, kaikki he saisivat rokotteen,
Ja kääntäen ne, joilla ei ole sitä riskiä, niin heille ei annettaisi sitä rokotetta, koska turhasta rokotteesta tulee rahamenetystä, mutta siitä voi tulla myöskin niitä harvinaisia sivuvaikutuksia. Eli rokotetaan tarpeessa olevat, mutta ei tarpeettomasti. Ja tietysti tämmöisiä ilmeisiä ryhmiä, terveydenhoitaja, sairaanhoitaja, kätilö, lääkäri, hammaslääkäri, hammashoitaja, välinehoitaja, lähihoitaja, opiskelijat ja sitten tuolla rikosseuraamus ja poliisipuolella ajateltiin, että siellähän eritteitä roiskuu ja altistutaan ehkä vähän eri tavalla, mutta altistutaan kuitenkin ja heidät päätettiin tähän sisällyttää. Mutta sitten tosiaan haluttiin jättää tähän paikallista harkinnan vapautta ja tästä johtuen on tämä viimeinen kohta, eli paikallistuntemuksen ja harkinnan mukaan, eli opiskeluterveydenhuolto, kun kuulee, mihin ryhmä on menossa harjoittelemaan tai yksittäinen opiskelija, niin voi aivan hyvin päättää, että tässä nyt tarvitsisi antaa sitten hepatiitti B-rokote. Eli tämä ei ole sillä tavalla poissulkeva, että vain nämä eikä kukaan muu. Ja nyt sitten se harkinta, niin me ollaan ajateltu, että tämä auttaisi teitä vähän siinä harkinnassa, eli kun pohditte, että kenelle antaa ja kenelle ei, niin ottaisitte huomioon ja kyselisitte, että no kuinka paljon siinä sitten ihan oikeasti käsitellään niitä teräviä esineitä, neuloja, leikkaussali-instrumentteja ja kuin todellinen se niin kuin neulanpisto tapaturmariski ihan oikeasti on. Edelleen pitää miettiä, että no minkälaisia ne asiakkaat tai potilaat on, että on joitain ryhmiä, joilla hepatiittibeitä esiintyy aika paljon vankiloissa, jollakin maahanmuuttajaryhmillä ja niin edelleen huumeiden käyttäjien keskuudessa, mutta että taas sitten esimerkiksi, jos on joku sosiaalipuolen vanhainkoti tai tämän tyyppinen ympäristö, jossa sitten mennään työharjoitteluun, jossa ei tehdä sitä hoitotyötä, ei pistetä mitään, niin ei siellä vanhusten keskuudessa Suomessa niin kuin niitä hepatiitti B-kantajia kyllä montaakaan ole. Eli vaikka sitten vahingossa joskus istuisin neulan päälle, niin ei siinä veressä kyllä sitä hepatiitti B-tä ole. No sitten kolmas asia, mitä aina kannattaa tehdä, siis aina neulanpistotapaturmien yhteydessä, on se, että sitten pitää toimia. Et ei se ole niin, että jos rokotteen on saanut, niin sen jälkeen ajattelee, että no, toi neula nyt tököttää tuossa takapuolessa, antaa se nyt siinä olla jonkun aikaa, että ei tässä mikään kiire ole. Et aina on kiire, aina pitää niinku reagoida neulanpistotapaturmaan. Ja tällä pystyy siihen tartuntariskiin kuitenkin itsekin aika paljon vaikuttamaan. Ulkomaalaiset opiskelijat on sitten vähän hankala ryhmä. Ne ollaan ajateltu sillä tavoin, että jos he on opiskeluterveydenhuollon piirissä ja oleskelee Suomessa pidempään, niin miksei. Sitten on iso joukko erilaisia opiskelijoita, jotka tulee käymään. Tyypillisesti tullaan tänne viikoksi tai kuukaudeksi tai vähän pidemmäksi aikaa. Niin musta tätä ei kannata myöskään viedä liian pitkälle. Eli ajateltaisiin, että joka ikinen ulkomaalainen opiskelija, joka tavataan Helsinki-Vantaalla tai jossain muualla, niin pitäisi rokottaa. Näin toki ei ole, eli tervettä järkeä saa ja pitää käyttää. Ja jos sitten täällä on pidemmän aikaa, mutta ei käytä opiskeluterveydenhuollon palveluja, ja jos sitten se harjoittelupaikka esimerkiksi vaatii sen hepatiitti B-rokotuksen, niin no can do, sitten se pitää hankkia itse. Sama juttu sitten, jos jää kesken nämä sarjat, eli opiskelu ehtii loppua ennen kuin on kaikki rokoteannokset otettuna, niin sama juttu. Jos sen haluaa täydentää, niin se pitää sitten tehdä omalla tai mahdollisen tulevan työnantajan kustannuksella. Eli tämä on nimenomaan siihen työharjoitteluun liittyvään riskiin tämä rokotusoikeus linkattu. Mehän valitaan tarjouskilpailulla tällä kertaa nyt muutamaksi vuodeksi eteenpäin. Tämä on tällainen HBVAX Pro-rokote. Meillä on myös sitä toista rokotetta, Engeriksiä vähän, mutta sitä me haluttaisiin säästää pikkulasten rokottamiseen ihan johtuen siitä, että siitä saa lasten annoksen otettua helpommin kuin tästä HBVAX Prosta.
Eli ne, jotka tilaa rokotteita opiskeluterveydenhuoltoon, niin tilatkaa tuota HBVAX Prota. Aikataulu 0,6 kuukautta. Suositus olisi, että kaksi annosta olisi annettuna. No, tämä ei aina välttämättä toteudu. Mä tiedän hyvin sen, että vaikkapa lääkärikoulussa, niin mielellään pannaan valkoinen takki päälle ja mennään hankkimaan sitä identiteettiä kävelemällä jonnekin sairaalan käytäville heti ekalla viikolla. Mutta ei siihen liity hepatiitti B-riskiä, eli järkeä saa tässäkin käyttää. Että pyrkikää antamaan ne kaksi annosta, mutta jos nyt sitten lipsahtaa ensimmäisen annoksen jälkeen joku sinne vuodeosastolle, niin mä en usko, että se on ihan siitä kiinni. Ja tosiaan tuo asia on tärkeää, että tämmöistä täydennysrokottamista myöhemmin terveyskeskuksessa ei harrasteta, ellei sitten muuten kuulu näihin riskiryhmiin. No rokotteesta ja sen tehosta sen verran, että kun nyt rokotetaan sanotaanko opiskeluikäisiä ihmisiä, niin se rokotteen teho on yleensä erinomainen. Aina on, joka rokotteella on pieni joukko ihmisiä, jotka ei sitten saa niitä niin kutsuttuja suojaavia vasta-aineita, jos tiedetään, mitä ne suojaavat vasta-aineet on. Mutta että me ei nähdä sitä perustelluksi, että lähdettäisiin mittaamaan näitä vasta-aineita kaikilta. Ei me minkään muunkaan rokotusohjelman rokotteen kohdalla lähdetä lasten tai aikuisten rokotusvasteita mittaamaan. Siihen liittyy paljon erilaisia tulkintaongelmia ja paljon ongelmia sitten ihmisen oikeusturvakin puolelta, että no mitä sitten, jos vasta-aineet eivät olisikaan suojaavat. Onko meillä oikeus kieltää ihmistä tekemästä jotain työtä? Eli tässä tapauksessa tieto lisää tuskaa, eli rutiinisti ei mittaisi. Turvallisuus hepatiitti B-rokotteilla on, nehän on ollut vuosikymmeniä käytössä, niin on aika hyvä. Ja paikallisreaktiotkin on aika harvinaisia, eli nämä on ylipäänsä hyvin siedettyjä rokotteita, eli en tältä osin odottaisi niin kuin minkäänlaisia ongelmia. Eli yhteenvetona tässä on nyt nämä uudet ryhmät, ja tosiaan työharjoittelussa tartuntavaaraa joutuvat opiskelijat on lisäys tähän nykyiseen riskiryhmälistaan, ja tämän mukaan mennään eteenpäin, ja toivon, te siellä opiskeluterveydenhuollossa, jotka toimitte, olette pitkämielisiä ja jaksatte nyt tätä uutta porukkaakin rokottaa ja myöskin tehdä tuota harkintaa ihan sen pohjalta, että liittyykö tähän nimenomaiseen työharjoitteluun tai opiskeluryhmään jotain semmoista syytä rokottaa. Ja toisaalta sitten rohkeutta sanoa, että minun mielestäni nyt tähän ei liity riskiä ja ei tarvitse rokottaa. Näin. Kiitoksia. Niin, kiitämme Tanelia tästä esityksestä ja laitetaan niitä opiskelijoiden rokotuksia siellä sitten kentällä kuntoon. Onko Niina tullut netin välityksellä kysymyksiä? Mä olettaisin, että tästä on. Joo, eli ensimmäisenä tämmöinen. Mitä mieltä sosionomi tai muut sellaiset opiskelijat, jotka suorittaa harjoittelua lastensuojelupaikassa, jossa ongelmanuoria, esim. Huumetaustaisia nuoria, nuoria joutuu holdin hoitamaan eli pitämään kiinni, jolloin raapivat ja sylkevät? Tämä on hyvä kysymys. Tässä mennään heti siihen paikalliseen harkintaan, että toisaalta sosionomiopiskelija voi tehdä aivan erityyppistä harjoittelua, jolloin riskiä todennäköisesti ei ole. Ja jos se on jotenkin tosiaan demonstroitu, että ja tällaisiin tilanteisiin, jossa huumeita käyttävät ja ihan tutkitusti hepatiitti B-positiiviset tai sellaisiksi epäilyt, niin aiheuttaa vammoja, jossa veri voi sekoittua, niin kyllä varmaan sitten. Taas toisinpäin, jos näin ei ole, niin ei kannata varmaankaan rokottaa. Vielä. Tällä hetkellä työpaikallamme harvalla on B-hepatiittirokote, eli onko nyt niin, että voimme ottaa työnantajamme kanssa puheeksi, että työntekijät olemme oikeutettuja saamaan neuvola- ja kouluterveydenhuollossa B-hepatiittirokotteen? Työterveyshuollossa tehdään yksilöllistä riskinarviota, eli työterveyshuolto päättää. Tämä ei ole semmoinen
miten nyt sanoisi, joukko-oikeutus saada sitä rokotetta. Eli työterveyshuolto tapauskohtaisesti päättää sen, että katsooko he, että on niin suuri riski, että rokote pitää antaa. Vielä yksi kysymys ehditään, no. Sitten pitää joutua matkaan. Hoitoalalla opiskelijoiden keskuudessa jonkin verran rokotusvastaisuutta, ei haluta ottaa B-hepatiittirokotetta. Tuleeko tartuntatautilakiin velvoittavampi pykälä? No, tartuntatautilaki on käynyt lausuntokierroksella, mutta se ei ole vielä eduskunnassa, eli sitä ollaan jättämässä nyt ihan näinä päivinä. Ja tämän hetken lakiluonnoksessa on pykälä, jonka mukaan työnantajan pitäisi potilaiden suojaamiseksi käyttää hoitotyössä vain sellaisia työntekijöitä, joilla on riittävä rokotussuoja. Tai kääntäen, jos henkilöä ei katsota soveltuvaksi siihen työhön, niin hänelle pitäisi löytää joku toinen työtehtävä, jossa hän ei altista potilaita rokotteilla estettäville taudeille. Mutta hepatiitti B sinänsä ei tähän listaan kuulu, eli me puhutaan influenssasta, vesirokosta ja tuhkarokosta ja tämän tyyppisistä taudeista, jotka välittyy niin kuin pisara- ja kosketustartuntana.